antakaa influenceri please tota, jos katsotte Pixel Virgin tekijät tätä video, niin toi influenceri osaako 5-5 rankki, niin jos pystytte heittää sen, niin kiitos. Joo, niin terve kaikille. Siis nyt, toi nyt on ollut tällainen läppäaloitus äsken, mutta siis nyt ollaan tämän Pixel Worldsin parissa. Ja täällä on Samppa, Fiiti ja moro. Moro. Joo, ja nyt ihan ekaksi tämän, kun Samppa muuten hakkaa, mutta niin, mä oon nyt Samppaa tehnyt, tai siis sillä on se vanha kanava, missä, mihin se teki videoit. Se on alkanut taas tekee niitä, niin käykää tilaa sen kanava, linkki deskissä. Joo, eli mä oon nyt tehty siis oma maa tänne Pixel Worldsiin taas. Mä oon alkanut taas pelaa Sampan kanssa, koska tää on oikeesti hyvä peli, suomalaisten tekemä. Niin, jos sulla ei Pixel Worldsiin, niin latakaa tää oikeestaan. On ihan ilmain peli, ei maksa mitään, tää on Steamissa, puhelimessa ja iOSissa ja kaikissa. Syö teidän jalat. Niin, jos te lataa, niin Samppa syö teidän jalat. Mutta tulkaa siis ihmeessä tänne maahan, tän nimi on siis Hengailu Suomi. Eli alkakaa pelaa täällä, meikä on aina täällä morolla ja Samppaan täällä aina. Ja täällä järjestetään aina kaikkia giveawayta ja tällaisia. Varmaan nyt avajaispäivän, kun tää video tulee tubeen, niin järjestetään joku 2-3 VLn giveaway. Tulkaa ihmeessä mestoon sitten. Tämä maa aukee silloin, kun tämä video on tubesta, näette, niin maa on auki, että tulkaa tänne. Joo. Me ollaan Sampan kanssa tätä tehty ja pari kaveri on jeesannut, kiitti niille. Eli tässä on tämä aloitusruutu, niin kuin näette, täällä on tällainen mökki tai tämmöinen tai about. Täällä on kaikkea joulukoristet, kun joulu on tulos. Ja... Sitten no Samppa voi esitellä vaikka tämän VIP-huoneen täältä. Tää on VIP-huone, tänne pääsee VIPit. 3 VL voi antaa mulle pelkästään ja sitten... Ei voi kuin mullekin. Sitten tota, niistä se pääsi tänne hengailemaan ovnereitten kanssa ja kaikkien. Joo. Täällä on tällä hieno. Hieno mökki. En tiedä mikä mökki, mutta... Joo, joku mökki täällä. Tänne pääsee vaan pro-äijät ja... Näin. Sitten tässä Samppa vaikka sanoi, että reitatkaa 5 tähteä tai se tulee tänne uniin. Se lukee tos joo. Joo, rate 5 tässä, muistakaa. Tänne on rakennettu pien mökki, tällainen lämmittelypaikka, kun täällä on talvi. Joo, täällä on tällainen. Ja sitten täällä on tällainen iso alue, missä pystyy tradetella ja näin. Ja tuolla on tällainen joku legendaarimesta tällainen. Tänne pääsee vaan pro, sellaiset rikkaat tyypit istuu tähän ja bisnesasioita, jos tarvii, niin tulkaa tänne. Jos jengi nyt ihmettelee, kun aina multa kysytään Pixel Worldsissa täällä, että oot sä aito katte. Niin tota, mä oon ihan aito, mutta tää mun nimi on tällä Jonne, koska silloin kun mä tein tän Pixel Worlds-käyttäjän, niin joku oli ottanut jo sen normikatte-nimen, mutta me saadaan tälle ongelmalle ehkä nyt ratkaisu, koska jos meikä saa tänne influencerin ja sen YouTube-rankin tähän peliin, niin mun nimi tulee näkyy silleen vihreänä ja siinä lukee katte, niin se tunnistatte sit ainakin, mutta ja se tunnistatte nytkin, tai kun katsotte videosta, niin tää on siis mun oikea nimi. Tämmönen hengailumaa, että muistakaa tulla tänne ja täällä on pitäkää hauskaa, ja täällä on vielä tällään meidän yksi admineista teki tämmösen igluun, onks se nyt iglu se sana? Niin iglun teki tänne, tää onkin tällään paikka, missä voi olla ja näin, että ei tässä muuta. Joo, et tällään maa, kertokaa kommenteissa mielipide ja tota näin. Ja nyt voitais mennä, nyt tää maa nyt on esitelty, ettei tässä melkein mitään enää oo. Että te näette vielä itse paremmin kuin tähän maahan. Me voitais nyt mennä Netheri, onks sun nyt Nether scroll hommeli ostettu? Ei. Voitais käydä Netheri syön kerran. Mennään tämmöseen maahan kuin Suomi 2, mennään sieltä sit sinne. Mun piti kans... Niin ja mun piti mainita siis tässä videossa, Noobsteri antoi mulle siis adit tänne, että saisit oikeudet tämän maa, niin Noobsteri sanoi, että mun pitää mainita videolla tää sen Suomi 2 maa. Eli tota, tää on siis Suomi 2, tää on Noobsterin oma servu, ja tota, tää on uusi suomalainen tällainen trademaa, mikä nyt onkaan, ja muistakaa tulla tänne pelailee. Meikäkin pyörii täällä ja kaikkea tämmöstä ja muistakaa tulla tän Noobsterin maahan. Mut tuun mennään tänne ihan perälle, tää on tää Netherin portaali. Meidänkin pitäisi siihen omaa maahan ostaa tämmöstä, että nää maksaa aika paljon nää portaalit, ehkä joskus sitten. Mennään Nether Worldiin ja mulla on näitä noniin. 3. Okei, mennään yhtä nyt. Kaikki Pixel Worldsin pelaat varmaan tietää, mikä tää Nether on, niin tää on tälleen tapetaan kaikki jo... Miks mä en päässyt sinne? Kyllä sä vielä pääset tänne. Älä sanot, että päässyt. Eipä ollu! Joo, ei päästy nyt Sampankaan samaa, tänne tuli joku Jonne munkaan tänne Netheriin, mutta onneksi tuli nyt edes joku. Että en nyt yksinään joudu tätä vetelee täällä, mut Samppa joutuu tulla vaan yksin. Miten minä pääsen tästä jatkamaan? Jos jengi ei tiedä, mikä tää on tää Nether Worldi, niin tää on tällainen... No joo, mä kuolin. Niin tää on tämmöinen, mistä pystyy kerää kaikki... Saa paljon gameja, kun kerää nyt kristalleita. Ja gameja voi ostaa kaikenlaista varaa. Niin voi. Kannattaa niinku pelata Netheriä, saa aika hyvin ilmasta gemiä. Ja en tiedä, siis tekeekö Samppa PvP-videossa, ainakin tekee Fortnite!
Fortniteist videoit, niin käykää nyt niitäkin kattoo, vaikka Fortnite on ihan huono peli. Ja minä kuolin. Tuossa nyt näitte, että mä oon aika huono tässä netheris, mut mä voitais mennä tänne meidän Sampa ja mun yhteen maahan. Mä nyt sensuroin tän nimen, mä pitin näyttää, että tähän mainokset, niin mä menen tänne nyt farmaamaan noin gemit. Mä näytän jengille, että miten tuo farmauski menee, miten pörttiin noin netheriin mennä. Siis sä vaan laitat niinku niitä tähän ja sit vaan hakkaat ne ja saat niistä paljon gemejä ja kaikkea. Tää on tällään meidän shitposti, mihin laitetaan vaan jotain random kamaa, niin tällään maani. Joo. Täällä on mun jotain kamaa täällä, mutta... Sanoit sä pahan sanan! Nykyään YouTubessa saa sanoa mitään, vaan lähtee mainokset saakeli. Pitää sensuroida joku kirosa. Paljon mä sain? Nyt mulla on 900 gemiä. No niin, nyt mennään Sampankaan kahdestaan tänne netheriin. Ja nyt, nyt toivottavasti päästä sinne netheriin nyt silleen niinku kahdestaan. Siinä tuu kukaan saakeli minemaisteri 2-2 sinne meidän maahan. No niin, N. Ostat, sanotko sä oot ostanut sen? Noni. Mä nyt en yhden. Mä haluan oikeesti kuolla heti. Siis pitää pelaa safeista. Okei, nää hyvin tuli nää molemmat tuohon. Täällä on heti avain. Sitten näitä ritareit kestää kauan täällä mun aseella tappaa. Täällä on toinen avain. Mä otan ne. Mä olisin jo kaksi. Näin. Hei, täällä on avain, täällä on avain. Minä otan sen, minä otan. Sinne kuoli. Noni, yes. Ja nyt se ovi aukee. Noni, nyt ettiin ovi. Me voitetaan tää videon ansiosta. Mä en oo kuollut kertaakaan. Mä en oo voittanut koskaan. Mä oon yhden kerran ehkä. Patsi, tää on nyt vähän vaikee tää mun progressi tässä. Mä oon yksi hitti. Eiku mulla onkin enää yksi elämä, mulla ois ollut enemmän. Hei, täällä on portaali. Joo, kato. Tuolla. Portaali. Toi, pitää me päästään pois. Noni, hei. Tuolla se on. Ai saa. Älä kuole! Pitäis toi äijä saa. Yes. Mistä me tuolla päästään alas? Me voitetaan tää. Noni. Varo tota, varo laavaa. Ice, baby. Mä oon kuollut, mä oon yks HP. Onko sun yks elämä enää? On. Ja se ovi on tässä, me päästiin pois. Noni. Exit. 200 gemiä. Mitä me just videossa voitettiin? Tai yleensä me häviin tässä aina. Taas on nyt tää video, että pistäkää tykkäys ja tulkaa nyt ihmeessä sinne meidän maahan. Sampa ja mun ja muitten admineiden mun kavereiden tekemään maahan. Olisin ylpeä olta Sampankaan. Ja nyt kun tää video on tubessa, me pidetään varmaan joku 3 VL giveaway, ehkä joku tälleen, mut isot giveaway tulee olemaan aina välillä. Ei muuta, näytäis videoissa. Se on... Moro. Sampo sanoo ASMR. Lopetus. Moikka, tilatkaa mun kanava, tai se on teidän varma. Okei, joo. Moro. Kovia on hyvä. Kovia on hyvä. Kapoit juo kahvia, tää on hyvä. Kapoit juo kahvia. Kahvi on hyvää.